Jännä, että sanoit noin, koska juuri noin Darjakin sanoisi, jos Darja olisi täällä. Paitsi, että Darja ei sanoisi niin, koska... No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontoloks ja tervetuloa uuteen videon pariin. Juu, tää on tännönen video, että huomio teille. No, mitä huomio teille? No, aloitetaan video, että no. Kun olette huomanneet, että mä olen taas vaan niinku striimannut aktiivisesti tänne vlogikanavalle ja niin poispäin. No, mitä tässä ongelma on sitten? No, mä olen huomannut sen, että te tulette katsomaan mun striimiä, mutta kukaan ei välillä suostu puhumaan, ja minä halusin, että puhuisitte jotain mun striimistä, eikä kuunnella mun höpineitä. Ja se... Mä olen huomannut myös sen, että te poistutte saman tien, mä olen sanonut, että juu, tai muuten vaan höpistä, niin heti täytyy poistua. Mulla on teille pikku vinkki teille, että jos te tulette katsomaan mun striimille. Teidän täytyy pysyä striimissä ja juttella minulle. Jos te ette halua pysyä, niin älkää tulko katsomaan ollenkaan. Ymmärrettekö? Että älkää tulko katsomaan, jos te ette kiinnosta katsoa mun naamaa. Joo. Minä en ymmärrä teitä, että kauhean vaivan te tulette YouTubeen ja katsomaan mun striimi. Ja sitten heti häippäisette, kun mä puhun siellä yksinäni. Niin mitä järkeä ees tulla katsomaan, jos te ette oikeesti viihy mun striimissä. Jos te oikeesti tykkäätte mun striimeistä, niin kannattaa ehdottomasti pysyä mun livestriimissä ja olla aktiivinen. Et joo, minä suosittelen olemaan aktiivinen. Että joo. Kyllä. Tännönen huomio teille. Joo, tännönen ei oo kiva, että te painatte striimistä ja heti poistutte. Se ei oo mistä kotoisin, mut joo. Tää video taitaa olla nyt tässä. Se on heippa, moi.